Luovasta valmennuksesta on tosi paljon hyötyä tiimille. Tietenkin tärkein on ehkä se aihe, mitä siinä valmennuksessa käsitellään. Se teidän toive siitä aiheesta, mitä me käydään läpi sen maalaamisen kautta. Se asia menee tietenkin eteenpäin, siitä syntyy uusia innovatiivisia ideoita ja ratkaisuja tiimille. Mutta sen ohessa on paljon muitakin hyötyjä. Ja se liittyy tiimin hyvinvointiin ihan koko tiiminä, mutta myös yksilöinä. Tämä maalaaminen on hyvin terapeuttista ja rauhoittavaa, eli se auttaa stressinhallintaa ja keskittymiskykyä. Ja se auttaa myös vuorovaikutustaitoja sekä itseen että muihin, koska siinä keskustellaan aivan uudella tasolla asioista. Tietenkin se kohentaa myös tiimihenkeä, se on hauskaa tekemistä, yhdessä paljon naurua ja sellaista uudestaan oppimista. Opitellaan tuntemaan toisiamme ihan uudella tavalla. Ja tämä lista jatkuu, mutta jatketaan siitä sitten ensi videossa.